Isännöitsijä Päivi Valkama, siinä se nyt on, upo uusi hissi, Uittomiehen katu 14 Vammalassa. Minkälainen rupeama taloyhtiölle on hissin rakentaminen, tällaisen jälkiasenteisen hissin hommaaminen taloyhtiöön? Tämä on pitkä prosessi. Tämähän alkoi jo keväällä 2013 ja sitä valmisteltiin. 2013 syksyllä tehtiin päätös. Sen jälkeen oli tarjouskilpailut ja se suunnittelu. Ja sitten tietysti toteutus, että tähän on nyt mennyt 1,5 vuotta sen päätöksen jälkeen. Kuinka paljon asuntojen arvo nousee tällaisen investoinnin myötä? No sitä on ihan vaikea sanoa, mutta kiinteistövälittäjä sanoi, että nousee joka tapauksessa. Ja se kiinnostavuus ainakin kasvaa ja myyntiajat lyhenee ja näin. Mitä tällainen maksaa, kun hissi tällaiseen kohteeseen rakennetaan? No tännehän tehtiin 2 hissiä A ja B portaaseen, että 260 000 suurin piirtein, ja sitten siihen saatiin ARAsta 1,5 avustusta.